Käännytäs noin päin sittenkin. Eli tänään otetaan semmoinen projekti, että vähän vaimennetaan tätä ovea. Eli siellä on vielä tuo vakio kaiutin, en tiedä missä vaiheessa tämä tulee julki, mutta nämä tulee vähän epätahtisesti. Niin vaimennetaan ovi. Eli aloitetaan sillä, että kaikki nämä, mitä vaahtomuovia tämä nyt onkaan, nyt pois ja tehdään sitten tänne lasikuidusta niin tähän pienet laput tänne, mitkä sitten laitetaan kiinni tuolla vaimennusmatolla. Eli koitetaan säästää vähän vaimennusmattoa, kun käytetään lasikuitua. Tää nyt lähtee tosta aika hyvin irti, mutta mä lähden näköjään sisältä hakemaan jalusta ja jatkan sitten. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the red. Nyt on tehty tänne teipistä paikat, mihin ruvetaan tekemään kuitua. Eli kumihanskat käteen ja hartsia läträämään. Shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on stage. So I'm taking six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab. Nyt siellä on nyt tehty lasikuidusta tohon ja tohon reikään. Noin pikkuset tommoset reijät menee vaimennusmatolla helposti tuolta. Mutta näihin menee niin älyttömästi vaimennusmattoon, niin tehtiin nyt tommonen. Ja ei tarvitse tehdä kuin periaatteessa kapeat suirot ympäriinsä, niin se pysyy siinä. Säästää vaimennusmaton määrässä. Tää saa nyt kuivua ja mulla on koiran käyttöaika justiinsa, niin jätetään tää kuivahtamaan huomiseen ainakin ja sitten jatketaan. Aika ois 17.25 ja 13. toukokuuta ja mulla ei ole vieläkään soitinta. Eli mulla ei ole vieläkään ääniä autossa ja 25. päivä pitäisi olla kilpailussa. Mutta joo, mä sanoin, että odotellaan nyt yö ylite, niin tässä nyt meni melkein puolitoista viikkoa, kun on tehty kuidut. Niin, tehdään nyt tää loppuun tää ovin. Eli mulla on vaimennusmattona halvinta mahdollista, kuten kaikki muukin autossa. Niin, tätä vaan lähdetään tekemään sitten eteenpäin tätä ovea. Ai niin, otetaan taas ääninäyte. Eli se soi aika rajusti, soi koko ovi vielä. Pistetään sinne vähän se vaimennusmatto noihin reikiin ja koputellaan sitten lisää. Ja rullalla tietenkin. Noin. En mä sitä enempää lähde paimentamaan. Elikkä siellä nyt on kaksi isoa lappua ja sitten on reijät tukossa. Tuolla on vielä yksi reikä, sinne pitää muuten laittaa. Ja tossa, tohon tulee niin ovipahvista semmonen tappi, niin sitä ei saa peittää. Rakennetaan kaiutin paikka. Eli 10 minuuttia meni tuossa vaimentamisessa, kun teki sen tälleen. Sitten tulee 3D-tulostettu kaiutiadapteri. Eli tosi avonainen takaa.
ja käy suoraan tota, niin vakiopaikalle. Kyllä taas tuota vähän niittejä kiinni. Ja PHD-audiossahan on apikoliittimet molemmissa, ihan siis normileveä apiko käytännön. Niin, täällä on ihan normileveät apikot mulla paikallaan. Noin ja... Noin. Punainen plussa ja musta miinuksia. Nyt mä pitää ottaa dokkarin kuvaa tässä välissä. Nyt on dokkari otettu kuva, niin pääsee jatkamaan. Ja sama asento kuin toisellakin puolella, eli loko vähän vinossa. Ja sitten tehdään yksi juttu vielä, mikä on Midbasson toiston puolesta aika tärkeä. Eli elementti pääsee nyt hengittämään ovipahvin sisälle. Tehdään tähän ympärille semmonen kaulus. Noin. Nyt olisi ovi valmis. Tuossa välissä mä kerkesin jo pelkän ja oven tekemään valmiiksi asti, niin nyt on tääkin tehty. Ja sain vaan tehtyä videolle koko systeemi. Joten pysytään kuulolla.